Tervetuloa Suomen parhaat työpaikat podcastin pariin. Tänään me sukelletaan idyllisen lumisiin maisemiin ja kuullaan kertomusta Lapin parhaan työpaikan Snow Hotel Familyn tarinasta ja heidän organisaatiokulttuuristaan. Millainen oikeastaan on organisaatio, jossa karsastetaan budjetointia ja vältellään hierarkiaa? Tästä me kuullaan ihan pian. Mä olen Saana Rossi, paremman työelämän puolesta puhuja ja tietokirjailija, ja tuttuun tapaan täällä studiossa mun kanssani on Great Place to Work Finlandin iki-ihana toimitusjohtaja Kirsi Ilmasti. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa mukaan. Mä esittelen meidän vierailevan organisaation. Snow Hotel Family on ainutlaatuinen matkailualan yritys, joka tarjoaa lumi- ja jääelämyksiä napapiirin taianomaisessa ympäristössä. Mutta heidän salaisuutensa ei ole vain lumi- ja revontulet, vaan yhteisöllinen ja välittävä työyhteisö. Yrityksen ytimessä on pohjoinen vieraanvaraisuus, kulttuurin kunnioitus ja yhdessä tekemisen ilo. Snow Hotel Family haluaa olla työpaikka, jossa jokainen voi kokea olevansa jotain merkityksellistä. Paikka, jossa sydämellä tehty työ kohtaa unohtumattomat elämykset. Kuulostipa upealta. Lämpimästi tervetuloa tänne Podistudion sohville, omistajaperustajat Heidi ja Ville Haavikko. Ihanaa saada teidät tänne. Kiitos. Kiitos. Mä jatkan vielä Snow Hotel Familyn esittelyä, sillä onneksi olkoon, te olette Suomen 3. paras työpaikka keskisuurten organisaatioiden kategoriassa. Ja mä haluan heti nostaa tähän vähän dataa, koska upeita tuloksia. Kaikki työntekijät teillä on sitä mieltä, että kokonaisuudessaan tämä on todella hyvä työpaikka. Ja he ovat myös sitä mieltä, että johto on pätevää johtamaan liiketoimintaa ja että työpaikassa voi olla täysin oma itsensä. Upeita tuloksia. Onneksi olkoon vielä. Kiitos. Kuulostaa kyllä aika mielettömältä. Tosi ihanaa päästä kuulemaan vähän teidän tarinasta, mutta hypätään tässä kohtaa heti tarinan alkuun. Mistä teidän liikeidea on saanut alkujaan starttiinsa? Mistä tämmöinen ajatus on syntynyt? Me oltiin opiskelijoita ja Ville oli yrittäjäperheen poikia ja hänen vanhemmilla on ollut kesäkukkapuutarha ja hän aina mietti, että joku oma vähän erilainen yritys hänellä tulee olemaan. Ja tosiaan minä olin opiskelujeni ohessa sitten ruokakaupassa töissä ja siinä kyllä sitten kanssa omassa mielessäni mietin, että ehkä joskus hamassa tulevaisuudessa voisi ehkä olla vaikka omakin kauppa, mutta ei ajatellut, että tästä siinä iässä vielä alettaisiin tai alkaisin tekemään. Ja no, Villellä alkoi valmistuminen häämöttää ja siinä sitten hän alkoi pukkaamaan vähän opinnäytetyön tekemistä siinä, että no ei hän tee. Ja mä sitten kannustin tietenkin häntä tekemään sitä ja no siinä oli läppäri auki ja minä näin hänen sähköpostista tämmöisen viestin hänen opettajalta, että lumirakentamisen teoriatunnit tänään. Ja mä sanoin, että no sulla on tämmöinen kurssi täällä keskiviikko-iltaluennot ja hän vastaa mulle, että en mä ole sinne menossa. Että mä oon ottanut sen kurssin vaan sen takia, että tulisi siitä saisi helpot pisteet. Ja mä vähän siinä tuumasin, että no mitäs se siinä makkaat ja ala mennä. Ja no niin, hän lähti sitten varmaan ajatteli, että keskiviikkona kavereiden kanssa vähän ehkä sitten lonkerolle. Mutta niin hän oikeasti sinne kouluun meni ja siellä on opettaja sitten näyttänyt Jukkasjärven Ice-hotellista kuvia ja sanonut, että nämä pojat on tajunnut tehdä bisnestä lumella ja jäällä. Siinä vaiheessa oikeastaan sitten se lamppu kirkastui, koska oli 3-4 vuotta miettinyt, että mitä sitä alkaa tekemään ja minkälaisen erikoisen yrityksen perustaan, niin siinä se lamppu syttyi ja sitten menin sitten kotiin ja tuumasin suoraan, kun avasin oven, että nyt me kulta tiedä, mitä me aletaan tekemään ja kävelin tietokoneelle ja aloin googlaamaan jäähotelli jossain Pohjois-Ruotsissa. Sieltä sitten löydettiin Jukkasjärven jäähotellin sivut ja tuumasin Heidille, että kyllähän me aletaan tekemään tämmöinen tänne Rovaniemelle. Niin Heidin ensimmäinen kysymys oli, onko se kännissä? No en ole, ihan tulin suoraan teoriatunnilta tänne ja siitä alettiin perehtyä sitten aiheeseen, että minkälaisia paikkoja niitä Suomessa kautta Pohjoismaissa sitten löytyy. Joo, Ville tutustui lumirakentamiseen ja tietenkin erilaisiin paikkoihin ja no niin, sitten etsittiin paikka, mihin sitä tehdään ja no se oli
yksi semmoinen hauska juttu siinä, kun oltiin sitten lainaa hakemassa pankista ja oltiin siinä loppusuoralla sillä, että pankinjohtaja oli alkamassa kirjoittamaan meille nimmareita lainapaperiin. Niin hän kysyi sitten vielä, että yksi asia hänellä mietityttää. Ja mä, että no mikä? No kun te olette niin nuoria, että me oltiin 23 ja 24-vuotiaita siinä vaiheessa ja Ville siihen vaan vastasi, että no nyt meillä on energiaa ja meillä on aikaa tämä laina maksaa vielä poiskin. Ja, että eihän me edes harkittaisi, jos me 5-60-vuotiaita oltaisiin. Siis tämä oli vastapuoli, siinä oli siinä 5-60 kieppeillä. Minä katsoin häntä silmiin, että jos olisi 5-60, niin en edes harkitti sitä. Ja sitten se veti nimmarin meille ja siitä se lähti. Ai vitsi. Tämä on ollut vuonna 2008, eikö vaan? Joo, tai 2008 ollaan sitten... Joo, tämä oli 2008 Joo, kesällä, kyllä. No siitä on kuljettu pitkän matkaa ja mukana on nyt sitten 4 tytärtä ja tähän yhdistyy nyt tietysti teidän perhetarina sitten samalla ja Suomessa löytyy paljon perheyrityksiä ja yrittäjäpariskuntia, niin mitä vinkkejä teillä olisi antaa yrityksen ja perhe-elämän yhdistämiseen? Saanko mä esittää tässä vielä ennen sitä, niin vastaatte yhden lainauksen, että mitä teidän tyttäret oli sanonut, että kuka teillä, tai kuka on pomo, niin, eikö se mennyt niin, että isä johtaa, mutta äiti määrää? Näinhän se meni, että siinä oli syvällinen keskustelu, että isä johtaa, mutta äiti määrää. Siinä kyllä revettiin molemmat sitten. On meidän siis nykyään teinitytöt, mutta silloin oli varmaan 4- ja 6-vuotiaat. Niin he pohti sängyssä illalla nukkumaan mennessä, että kuka on johtaja. Tämä vastaus tuli sieltä sitten toiselta, että kyllä se isä on johtaja, mutta äiti määrää. Millainen teidän matka on ollut? Mitä te voisitte siitä muille jakaa? Työntäyteinen, siis tosi työntäyteinen matkahan se on ollut ja sitten miettii siihen perheen perustamiset ja kaikki. Niin olen sanonutkin monesti, jos on joku tuttu tai kaveri kysynyt, että miten ihmeessä tuo on mahdollista ja te olette noin paljon töissä ja pyöritätte perhettä, niin olen sanonutkin sitä, että ei varmasti onnistus, ellei molemmat olisi tässä mukana ja molemmat ollut alusta asti mukana, että ei meidän Heidin kanssa todellakaan tarvitse toiselle selitellä, että miksi tänään menee töissä myöhään. Se on vaan toteamus, että hei, mulla menee tänään myöhään, eikä sitä tarvitse perustella ja yhteiseen hiileen puhallettaa ja yhteinen näkemys on asioista, niin se on saatu hyvin synkkaamaan yhteen, mutta en jaksa uskoakaan, että jos meistä jompikumpi ei olisi tässä bisneksessä mukana, että tuskinpa katsoisi kumpikaan toista, että jos siihen malliin niin sitoutuu siihen hommaan, niin kyllähän se aina tahtoo olla jommasta kummasta sitten vähän pois, että jos töihin antaa enemmän, se on perhe-elämästä pois, mutta me tiedostetaan tilanne ja sitten tasapainotetaan sitä isossa kuvassa, että on sitä myös sitä perheaikaakin. No toi teidän matka on varmasti ollut aika syvä sukellus johtamisen maailmaan, myös ihmisten maailmaan. Te olette tässä pitkän aikavälin sisällä nähnyt sitä, että miten ihmiset toimii ja ehkä miten erilaisia ihmiset on keskenään ja mikä toimii teille johtajina ja teidän kulttuurissa. Niin mitkä on teille ollut semmoisia niin kuin keskeisiä periaatteita, mitkä on ohjannut sitä teidän ihmisten kohtaamista ja johtamista? Onko jotain sellaisia, mitkä on säilynyt sieltä alusta asti tai onko tullut muutoksia matkan varrella? Tämä on hauska kysymys sikäli, koska me ei olla ikinä ajateltu. Silloin kun aloitettiin, niin mehän todettiin vaan, että me tarvitaan työntekijöitä. Me palkattiin työntekijöitä. Ensimmäiset vuodethan oli sillä lailla haastavia. Siellä singuttiin joka suuntaan ja paikkaan. Ja siellä sitten niin hyvin nopeasti sitten niin huomasi, että ketkä tähän niin panostaa työntekijöistäkin tähän hommaan. Ja sitten kun kyse kausiluonteisesta työstä, niin meillä oli tosi tärkeää se, että ne samat ihmiset siellä jatkaisi seuraavina vuosinakin. Ja me oltiin tosi avoimiahan me ollaan Heidin kanssa tietenkin kaiken asian suhteen. Ja se meidän mentaliteetti sillä oli, että siellä ei ole hierarkia ja itse tehtiin kaiken maailman asiat. Me tiedettiin, että mitä se työ on siellä eri osa-alueilla. Ja tästä se alkoi sitten firma tietenkin kasvaa, niin alkoi se henkilökuntamääräkin kasvamaan. Ja koko ajan me pidettiin kullan arvoisina niitä henkilöitä, jotka on meille töissä ja osaa niitä juttuja, niin me haluttiin piettää niistä kiinni ja kohdeltiin heitä siis ihan samalla kuin ketään vaan ja me Heidin kanssa keskenään toisiamme, eli arvostettiin heitä ihmisinä, ei me nähty heitä työntekijänä tai näin, eli se oli todellakin, siellä oli niin kuin aina ihmiset siellä meidän tontilla hommissa. Niin, työ on aika kausiluonteista, eli työntekijämäärä kasvaa nyt sitten
kauden aikana, nyt on kausi päättynyt, mutta aika merkittävästikin. Mitkä on olleet sellaiset suurimmat opit tai oivallukset hyvän työpaikan rakentamisessa? No varmasti se keskinäinen arvostus ja kunnioitus, että niin kuin mekin arvostamme meidän työntekijöitä, niin sitten vielä se keskinäinenkin. Että se on kyllä siis niin kuin puhutaan monesti tuolla töissä sisäisestä asiakkuudesta, että kun monesti korostetaan sitä, että asiakkaille pitää olla tietynlainen palvelu, mutta myös työkavereille ihan samalla lailla. No hei, kertokaa vähän teidän arvoista. Arvothan ohjaa tietysti toimintaa ja yleensä ne jollain tasolla näkyy niin ihan päivittäisessä toiminnassa. On se sitten asiakkaiden kanssa tai henkilöstön kanssa tai sisäisissä palavereissa tai mistä tahansa, niin mitkä teidän arvot on? No jos lähdetään liikkeelle siitä, että mistä ne on tullut tai se, että miksi ne on juuri ne kirjattu, niin tuossa muutama vuosi sitten tehtiin strategiatyötä ja sen ohella sitten kirjoitettiin myös arvot paperille ja ne oli oikeastaan sillä, että ne kerättiin sieltä meidän toimintatavoista. Että ei olla keksitty hienoja arvoja paperille ja yritetäänpä näitä noudattaa, vaan päinvastoin, että kerättiin sieltä, että mitä ne on ollut jo tämän koko yritystaipaleen ajan tai jopa meidän elämän ajan. Arvostus, sanottiinkin jo äsken, mutta arvostus on se, että arvostetaan työntekijöitä ja toisiamme ja se on niin kuin se tosi tärkeä elementti siellä. Rehellisyys kulkee käsi kädessä luottamuksen kanssa, että ilman sitä ei voi toimia. Jos ei ole luottamusta, niin eihän sitä voi. Ja sitten töissä saa olla hauskaa, että vaikka tehdäänkin ihan tosissaan töitä, mutta eihän sen tarvitse aina niin vakavaa olla. Että sitten voi olla semmoisia välillä hauskojakin juttuja sillä välissä. Sitten vielä ammattiylpeys on se 4. Että mä yritän aina korostaa työntekijöille sitä, että tehdään työt niin hyvin, että voi sanoa, että minä olen tämän tehnyt. Ja oli se sitten kokki tai kuka vain siellä töissä, niin kaikki tekisi sen niin hyvin sen työnsä, että voi kunnialla sanoa, että minä olen tämän tehnyt. Tosi hienoja arvoja ja pakko tarttua tuohon hauskuuteen ja hauskan pitoon, koska sitä harvoin näkee niin kuin organisaatioiden niin kuin arvolistauksissa tai määritelmissä, että se voisi näkyä siellä kulttuurissa, mutta sitä ei välttämättä määritetä arvoksi. Niin millä eri keinoin se teillä näkyy? Miten ihmiset pitää hauskaa? Miten se tulee teillä esille? Missä asioissa tämä ilmenee? Ja tämä hauskanpito, nämä arvot oikeastaan siltä, kun haastatteltiin niitä 20 reilua meidän työntekijää, mitkä asiat täällä on, niin sieltä nousi nämä jutut. Oikeastaan mä sitten sen jälkeen laittiin sinne paperille. Ja tämä hauskanpito, kun lähestulkoon kaikki sanoo, että täällä on niin hauskaa, on mukava tulla töihin ja täällä on niin hauska touhuta tehdä, niin ehkä se on sitä, että me ollaan itsekin semmoisia aika lailla, tai ainakin minä olen varmaan vielä vähän enemmän sillä lailla, että huumori pilke silmäkulmassa, että joka asiasta vaikka menisi perseelleenkin aika pahasti, niin kyllä siitä niin sitten aina revitään se huumorikin irti ja tämmöinenhän ruokkii sitten tietenkin siihen ympäristöön semmoista positiivista, että ei tarvitse todellakaan pelätä sitten mitään ja me tehdään ja mokaillaan siellä, mutta siinä aina taas sitten käsi pystyy ja tutkitaan ja hutkitaan, katsotaan, että no miten me tämä vältetään uudelleen. Ja se vaan on niin paljon mukavampaa se työnteko, kun siellä on semmoinen hauskanpito myös mukana. Ja kyllähän tämä kertoo tämä tuloskin tässä Great Place to Workissa, niin se ensimmäinen meidän johtopäätös oli silloin vuosi sitten, että no miten tähän on päädytty, niin ensimmäisenä vaan tuli mieleen, että me ollaan löydetty oikeanlaiset ihmiset meille töihin, eli he enemmän tai vähemmän käyttäytyy samalla tavalla sitten kuin me. Hauskuus, ilo työpaikalla, se on yksi vahvoja luottamuksen rakentajia. Ja mulla on tässä nyt tosi paljon datapointteja, jotka linkittyy näihin teidän arvoihin ja 98%, eli kun saa luottamusindeksi, eli 98% on positiivisia vastauksia tässä. Täällä on hauskaa työskennellä. Johdon toimintatapa on rehellinen ja eettinen, eli rehellisyysarvoon. Ja sitten siihen ammattiylpeyteen. Olen ylpeä siitä, mitä saamme yhdessä aikaan. Ja
työlläni on erityinen merkitys. Se ei ole vain pelkkä työ. 91 ja 98, ihan huikeita tuloksia näissä kaikissa. Eli kyllä on ihan todennettu ja tuo on upea tarina niin, että ne arvot on tullut sieltä teitä työntekijöitä haastattelemalla. Eikö se ole aika poikkeuksellista? Kyllä, no juuri näin. Ja se on niin kuin mun mielestä myös se oikea lähestymistapa, koska harvoinhan se toimii niin, että me keksitään nyt ne arvot ja sitten me yritetään päästä niitä kohden, vaan kyllähän se tulee siinä kaikessa toiminnassa, niin omien ihmisten kanssa kuin sitten ulkopuolisten asiakkaidenkin kanssa. No teillä on ollut kovaa kasvua ja on tapahtunut muutoksia pandemian kynnyksellä. Teillä tuli jonkinlaista muutosta ja siinä tapahtui kasvua myös hyvin nopeasti. Niin minkälaisia kasvukipuja teillä on ollut? Jokaisella organisaatiolla aina pikkasen omanlaiset se kipuilunsa. Niin mitä teillä on ollut ja miten ne on näkynyt? Koronan jälkeen varmaan oli aika suuri kasvukipu siinä työntekijärintamalla, että ennen koronaa meillä oli työvuorolistassa 55 nimeä ja sitten siinä koronan aikana ja jälkeen ostettiin 2 eri lokaatiota tai uutta lokaatiota ja toimittiinkin 3 eri toimipisteessä sitten yhtäkkiä ja työntekijämäärä on sitten nyt jo ylittää siinä joulukuussa yli 200. Niin siinä oli joku vuosi sellainen, että työntekijöitä ei ollutkaan ihan niin helppo saada. Ja me oltiin jotenkin ajateltu, että me halutaan tarjota asiakkaille sellaista palvelua, että se olisi suomenkielistä ja suomalaisen tekemään palvelua. Mutta siinä mielessä jouduttiin vähän niin kuin luopumaan siitä ajatuksesta. Kyllä nyt ei työvoima riitä enää niin kuin tässä maassa, että nyt pitää niin kuin alkaa hakea myös ulkomailta työvoimaa. Ja olihan se sitten aika hurja vuosi, kun revitään lennosta sitten yhtäkkiä ulkomaalaisia työntekijöitä ja kaikki perehdytysmateriaali ja kaikki järjestelmät on suomea. Ja sitten olisikin tarvinnut toisen kielen siihen rinnalle. Mutta siitä on selvitty ja se kyllä tiedettiin, mitä kauden jälkeen tehtiin. Kaikki käännettiin englanniksi sen jälkeen. Ja sen jälkeen meillä on oikeastaan ollut semmoinen noin 15-20% on sitten ulkomaalaisia työntekijöitä ollut oikeastaan siitä lähtien. Että ei se suuri osa vielä ole, mutta kuitenkin siellä on jo niitä. Ja tässä on teki oma haasteensa vielä se korona-aika, eli 3 destinaatiota ja silloin oltiin sitä aikaa, elettiinkö niitä positiivisia tuloksia, kaivettiin kenenkin nokasta aina ja sitten piti pysyä erillään ja silloin me tietoisesti yritettiin piettää nämä 3 lokaatiota erillään, muistaa, että ei levitetä sitten mahdollisia positiivisia juttuja. No sehän sai sitten ihmiset tuntemaan tietenkin, että ei nämä ole edes samaa firmaa, koska pidetään erillään eikä pääse tutustumaan kaikkiin ihmisiin ja itsekin välteltiin heidän kanssa, minimoitiin sitä liikkumista pisteiden välillä, että ei mene kaikki paikat kiinni. Niin siitä tuli aika semmoinen eriyttävä tekijä sitten, mutta tähän takerruttiin sitten, saatiin paljon tästä aiheesta palautetta kehityskeskustelujen kautta ja muutenkin, niin sitten oikein alettiin satsaamaan tähän, että nyt tämä täytyy saada samaan sateenvarjon alle ja sieltähän se sitten tämä yhteinen sitten tämä meidän brändi Snow Hotel Family perustettiin ja alettiin toimia sen alla ja kaikki edustaa sitä samaa firmaa. Sama työnantaja. Ja nyt todellakin sitten saatiin vielä sitten sitä meidän toimintakulttuuria, mikä meillä oli ollut aikana jo silloin tässä meidän perustamassa paikassa Lehtojärvellä Arctic Snow Hotellilla, niin saatiin sieltä sitten sitä toimintakulttuuria levitettyä sitten vielä näihin pariin muuhunkin toimipaikkaan ja tosi hyvä on nyt se yhteishenki kyllä. On hieno kuulla tämmöinen kasvu- ja kehitystarina ja näitähän on siis kaikilla eri organisaatioissa, että väistämättä kun kasvua tapahtuu ja tulee uusia lokaatioita, uusia työntekijöitä, niin vähän se kulttuuri siinä elää ja muuttuu, mutta upea kuulla, että miten te olette saaneet yhdistettyä nyt. Ja ylipäätään itse asiassa kiinnostaisikin tietää vähän se, että mikä tilanne tällä hetkellä on ja mä tuossa alussa vähän tiisasin myös tämmöistä ajatusta siitä, että ette välttämättä niin ole välittänyt hierarkiasta ja budjetoinneista, niin miten se esimerkiksi näkyy tämän päivän tilanteessa, jos miettii ihan niin kuin talouden kannalta? Joo, budjetointi on tosi vieras sana mulle ja en ole tykännyt siitä käsitteenä ja sitten kun firma on kasvanut ja on tullut sinne sitten johtotasoa ja sieltä tulee kysymyksiä, että hei Ville, mikä meillä on budjetti tähän ja tähän? Mutta ei meillä oikein ole budjettia. No se kyllä ohjaa sitä toimintaa. No sitten me on perustellut tämän asian, että meillä ohjaa toimintaa se, että me katsotaan, että
jos me kaikki tehdään parhaamme täällä, niin me ei saa tarvita sitä budjettia, sitä tavoitetta, että paljonko meidän täytyy saada sitä bisnestä, että jokainen meistä, kun tekee parhaansa, niin senhän on riitettävä. Enempää me ei voi vaatia kuin se, että jokainen tekee parhaansa. Ja tällä tyylillä, niin tämä on ainakin toistaiseksi kantanut tosi pitkä ja tosi tuloksellisesti, niin ei olla oikein sitten lähdetty tätä muuttamaan. Tai sitten jos puhutaan siitä, että paljonko me voidaan budjetoida vaikka markkinointikuluihin, niin ei me haluta sinne laittaa sitä budjettia. Toisaalta sitten meillä on markkinointijohtaja vääntänyt siihen, että meillä on rajaton budjetti. Niin ollaan sanottu, että aina kun on hyviä ideoita ja juttuja, niin lähdetään toteuttaa niitä, jos katsotaan tarpeelliseksi. Että se voi olla paljon enemmän tai sitten se on jonakin vuonna vähemmän, jos ei ole semmoisia juttuja, mikä katsotaan tarpeelliseksi. Eli mennään tosissaan sen mukaan, mikä tuntuu sitten niin aina hyvältä ja parhaalta ratkaisulta. Ja toistaiseksi se on kyllä toiminut tosi hyvin. Ja siis se, että me luotetaan siihen, että kun henkilöstöllä on hyvä olla, niin he tosiaankin tekee sen parhaan tuloksen. Et muistan tuossa, meidän nykyinen myyntipäällikkö on ollut muutaman vuoden töissä ja haastattelin häntä silloin 3 vuotta sitten kesällä. Ja hän vielä viime vuonnakin sit muisteli omaa työhaastattelua, että hei Ditta, mä vieläkin mietin sitä, että sä silloin sanoit mulle työhaastattelussa, että monessa varmaan myyntipäällikön työhaastattelussa olisi varmasti lueteltu lukuja, mutta sä sanoit, että sun tehtävä on pitää tästä myyntitiimistä hyvää huolta. Ja siihen me uskotaan, että kun sillä myyntitiimillä on hyvä olla, niin sitten se tekee parasta tulosta. Aivan ihana tavoite ja kuulostaa hyvin epätyypilliseltä nimenomaan niin kuin myynnin rooliin ja varmasti jäänyt hänelle ja monelle muullekin mieleen. Toi on aivan siis mielettömän hieno ja kertoo myös siitä organisaation arvopohjasta tosi paljon. Kysytäänkö vielä vähän siitä Joo. hierarkiasta, jota ei ole? Eli oli tiukkaa piirtää organisaatiomallia, mitä se tarkoittaa ja miten se arjessa toteutuu. Niin me yritetään siis vältellä hierarkiaa, että me ei todellakaan olla missään norsunluutornissa Villen kanssa. Ja se on ehkä myös noille ulkomaalaisille työntekijöille varmaan se kaikista yllättävin juttu, että me saataisiin sillä istua ihan samassa aamupalapöydässä heidän kanssa ja jutella ihan samoja juttuja. Mutta me ymmärretään kuitenkin, että me ollaan kasvettu sen verran jo suureksi, että sitä tarvitaan siis, että on kaikille selkeää, mitkä on vastuualueet ja kuka vastaa kellekin. Että kyllä me ymmärretään, että se tarvitaan, mutta me yritetään vähän vältellä sitä kyllä, että me ei niin korosteta ehkä sitä. Tämä ei sinälleen ei niin kuin yllätä, että hyvin usein törmää tähän samaan, että kun kasvetaan nopeasti, niin mielellä haluttaisiin pitää tavallaan se alkuajan niin kuin pienuuden hyvät puolet ja ne toimivat elementit ja sitten kasvetaan, niin sitten on pakko hankkia pikkuhiljaa jonkinlaista struktuuria, että ylipäätään voidaan toimia, ei pelkästään niin kuin viestinnällisestä näkökulmasta, mutta myös johtamiskulmasta. No sukelletaan sitten vähän teidän ihmiskäsitykseen syvemmin, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että oli tullut tämmöinen aika hyvä näkyvyyskärki, työpaikkailmoitus, työpaikkahaku, joka meni viraaliksi. Kertokaapas siitä. Tämähän meni niin kuin aloitettiin silloin lasi-iglu-business. Lumihotellibisnes oli ollut jo aikaisemmin 6 vuotta. Me sitten laajennettiin lasi-igluihin ja laitettiin sinne työpaikkailmoitus, kun me tarvittiin henkilö, joka yöllä tekee revontulihälytykset sitten, että ne asiakkaat saa sitten rauhassa nukkua sillä lasi-igluissa ja lumihotellissa ja siellä henkilö, joka tekee ne hälytykset ja Heidi laittoi tätä ilmoitusta nettiin ja olin työmaalla silloin ja Heidi sanoi, että ei tällä ole täällä valikossa mitään semmoista, mikä kävisi tuohon, että mikä tämä nyt on tämä tyyppi. Mä kysyin, että no, voiko sinne kirjoittaa jotakin muuta. Että laita vaikka joku revontulivahti. No ei semmoista voi laittaa, että laita. Niin sen jälkeen se alkoi se puhelin Heidillä soimaan. Ensin se pongattiin vissiin radiossa ja sitten kaiken maailman medioista ja sitten alkoi ympäri maailman mediat soittamaan ja se puhelinhan soi taukoamatta. Ja tuli niitä työhakemuksiakin varmaan 2000. Nyt voi ehkä sen tunnustaa, että niitä ei pystynyt tietenkään edes lukemaan, kun piti vaan laittaa deleteä ja ei siinä ollut aikaa lukea niitä kaikkia työhakemuksia, mutta siinä tuli kyllä hyvää mainosta ihan huomaamatta vahingossa. Löytyykö revontulivahti sitten lopulta? Löytyy ja siis yhä edelleen on revontulivahti hommissa. Heitä on, siellä on 2 semmoista vakkaria ja sitten on vielä vähän keikkalaisia tietenkin särkymävaraa, mutta
Originaali revontulivahtihan silloin ekana vuonna, niin yllätys löysytty Posiolta, eikä tuolta pitkin maailmaa. Heidi on myös posiolainen kotikenttäetu. Ja hän ei ole enää kyllä revontulivahtina, mutta hän on muuten meillä töissä jo. Ollut varmaan 10 vuotta jo. Wow. Ensimmäiset 5 vuotta hän teki revontulivahin duunia ja sitten sanoi, että nyt hän voisi vaihtaa päiväduuniin. No, tämä kertoo itsessään jotenkin tosi juuri siitä hauskuudesta, mistä mainitsitte ja siitä, että oikeasti olette hyvä työnantaja ja olette hyvä työpaikka, kun teillä halutaan pysyä. Mutta mistä te luulette, että se johtuu, että te olette yksi Suomen parhaista työnantajista? Varmaan tosi tärkeä juttu on se, että meillä tosissaan kiinnostaa ne työntekijät, miten heillä menee, mitä ideoita heillä on, ja me tosi paljon kehitetään meidän firmassa joka vuosi. Kaikkea yritetään viedä eteenpäin. Kaikkien kanssa pidetään kehityskeskustelut. Siellä kysytään muun muassa kaikkia näitä ideoita ja kehitettäviä juttuja, mutta myös kysytään sitä, että haluaisitko testata jotain tai vaihtaa, kokeilla jotain muuta työtehtävää, koska meillä on tosi laaja skaala eri työtehtävänimikkeitä. Ja sillä monet sitten vaihtaakin, ovat saaneet katsoa vierestä sitten, että miltä joku muu tehtävä näyttää ja haluttaisiin kokeilla tuota. Ja sehän on meillekin vaan etu, että henkilö pysyy meidän omassa firmassa eri työtehtävissä. Ne saa entistä paremman käsityksen meidän toiminnasta. Ja siellä on tosiaan niitä henkilöitä, jotka on kokeillut tosi monenlaista juttua. Mä voisin tähän kohtaan lukea yhden avoimen kommentin, eli palautetta tutkimuksesta ja miten siellä on yksi työntekijä kuvannut, että mikä tekee Snow Hotel Familystä erityisen hyvän työpaikan. Työntekijöistä välitetään ja heitä arvostetaan. Sen tuntee työssään. Kysellään, miten menee. Annetaan mahdollisuus keventää työtaakkaa, jos siltä tuntuu. Ja myöskin annetaan tehdä töitä enemmän, jos haluaa. Molemmin puolin joustetaan. Kun on kehitysehdotuksia, ne otetaan hyvin vastaan ja yleensä ottaen halutaan kehittyä koko ajan paremmaksi. Halutaan selkeästi, että työntekijöillä on mukava tulla töihin ja mukava tehdä töitä, kun on kunnolliset työvälineet ja niin edelleen. Työpaikalla on avoin ilmapiiri, asiasta kuin asiasta on helppo puhua. Miltä tämä tuntuu? No meidän perusarjelta. Mutta se oli aika hyvin tiivistetty se varmasti, että mikä siinä on se juttu. Ja sitten se, että me ei ajatella, että me itse osataan kaikki parhaiten, vaan me mielellään palkataan meitä viksumpiakin tuonne töihin ja luotetaan heidän ammattitaitoon. Että jos heillä on niitä ideoita ja kehitysideoita, niin me luotetaan siihen ja annetaan heidän toteuttaa niitä. Tämä on hienoa kuulla. No, kehitysideoihin ja ylipäätäänkin ideoihin liittyy myös aina riski epäonnistua ja riski sille, että joku mokaa. Niin vähän tuossa jo kerroittekin siitä, että miten te suhtaudutte siihen, mutta onko tullut sellaisia hetkiä, että on pitänyt pikkasen nieleskellä ja niin kuin laittaa hymyä, että miten tämä asia nyt hoidetaankaan, että jos mokaaminen sallitaan, niin miten tavallaan rakennetaan kulttuuri, jossa se on aidosti niin kuin ok? No me siis tuodaan tätä esille ja silloin jo kauden alussa sitten, kun meillä on tämmöiset päivät, missä on kaikki työntekijät ja aloitetaan ja vähän yhteisiä pelisääntöjä ja käytäntöjä käydään läpi, niin siellä on erittäin selkeästi tämä aihe esillä ja me sanotaan, että koska me kaikki mokaataan, ihan joka ikinen, että en ole nähnyt semmoista ihmistä, joka ei tee virheitä. Ja niistä virheistä tosissaankin vaan pyritään oppimaan ja me ollaan sanottu, että sitä ei niin kuin rankaista, vaan se sitten niin kuin katsotaan, että miten sitä tehdään ja monesti sanonut esimerkkinä sitten työntekijälle, että tiedätkö mitä yhteistä siinä on, että jos sinä teet jonkun virheen tai sitten minä teen virheen, niin tiedätkö mitä yhteistä siinä on? No Ville maksaa kuitenkin molemmissa tapauksissa. Ja tietenkin Ville haluaa sen, että me katsotaan nyt, että miksi näin kävi. Ja sitten me katsotaan yhdessä, että mitkä ne olisi ne ehdotukset, että tätä ei tapahtuisi enää uudelleen kellekään muulle, eikä sulle, eikä mulle. Että tämähän on se hyvä puoli tässä mokassa, mikä nyt on käynyt. Vaan katso tämä. No siinä vaiheessa varmaan hymy alkaa hyytyä, jos tehdään sama tyyppi tekee vaikka toisen kerran tai 3. kerran sen mukaan, niin sitten se hymy hyytyy, mutta kyllä suurimmalle osalle naureskeltukin kyllä ja siellä on välistä vuoden kallein työntekijät titteliä epävirallisesti tuolla saunailloissa jaettu, että on siellä monenlaista suoritusta, mutta kaikesta on opittu. Se on niin kuin se pointti.
Anteeksi annetaan, mutta ei unohdeta. Joo, tämä on kyllä, tämä anteeksi anto on kyllä, se tulee heti, mutta unohdetaan ei koskaan. Että niistä kyllä positiivisessa mielessä nostetaan joskus aina esille, että hei niin, olihan se tämä meidän herra Xkin silloin, muistatko? Aivan mahtavia. No milloin te olette joutuneet tekemään vaikeita valintoja työntekijöiden osalta? Miten te olette silloin toimineet? No vaikeimmat asiathan varmaan liittyy siihen, kun todetaan joko lyhyen tai pitkän ajan jälkeen, että tämä työntekijä ja työpaikka ei enää niin sanotusti kohtaa. Siellä ei se arvomaailma kohtaa, tai meidän yritys on kasvanut niin suureksi, että sehän ei ole enää sama yritys kuin silloin joskus aikanaan. Ja sitten yhdessä joudutaan katsoa niitä asioita läpi, että kun nyt nämä hommat ei toimi ja tämä toimintamalli tai tämä ajatusmaailma, vaikkakin se on sama ollut aina nämä meidän arvot, mutta sitä ei osaa välttämättä työntekijä enää soveltaa tai tuoda tähän päivään, niin niissä tilanteissa niin ne on niitä hankalimpia ja haastavimpia, kun joudutaan toteamaan, että hei, että tämä työpaikka ei ole ehkä enää se paras työpaikka sulle. Ja siinä vaiheessa, kun tiet eroaa, niin se on aina raskas. Se on se viimeisin meidän päätös tai keino, mutta sekin inhottava tosiasia tulee kumminkin tiedostaa, että näitä tilanteita tulee ja kaikki on maailmahan muuttuu koko ajan ja eteenpäin on mentävä, niin ne on ikäviä tilanteita molemmin puolin, mutta me kyllä siihen aina yritetään miettiä ne eväät sitten, että mikä olisi se paikka ja sille työntekijälle, minkälaisia juttuja me voitaisiin keksiä ja auttaa siinä, että hän löytäisi sen paikkansa tässä yhteiskunnassa, koska kaikille meille on jossakin se paras työpaikka ja en sano, että meidän työpaikka on paras työpaikka kaikille. Ja tosiaan eihän vaikka me sanotaan, että mulla on Lapin paras työpaikka, niin sehän ei tarkoita, että meillä ei yhtään ongelmaa olisi tai haasteita, vaan sehän on se juttu, että mitä me niille tehdään. Ja se on varmaan se yksi meidän vahvuus myös, että me puututaan niihin ja koitetaan keksiä se parannuskeino niihin, että ei vaan lakasta maton alle ja sanota, että koittakaapa nyt pärjätä ja käyttäytyä tuolla, mutta tehdään asioille jotakin. Tähän on hyvä päättää. Iso kiitos Heidi, iso kiitos Ville, että saatiin teidät tänään tänne meidän vieraaksi ja miten hienosti avasitte teidän omaa tarinaa ja Snow Hotelin kulttuuria ja niin iloja kuin se haasteitakin. Tämä oli oikeasti tosi arvokasta. Kiitos paljon. Kiitos. Mukava päästä. Kiitos myös kaikille kuuntelijoille. Laita tämä podi seurantaan podcast-alustalta, jolla kuuntelet tai katselet. Ja kaikki jaksot löytyy myös osoitteesta greatplacetowork.fi. Me jäädään Kirsin kanssa kesätauolle haistelemaan kesän tuoksuja ja ihastelemaan liplattavia järviä. Ja me palaamme jälleen kesän jälkeen, eli tuu mukaan silloin taas alkusyksystä. Kiitos paljon ja aivan ihanaa rentouttavaa kesää. Moikka! Seuraava jakso julkaistaan kesätauon jälkeen 12. elokuuta. Jaksossa vieraana on asiantuntijaorganisaatio Helsingin seudun liikenne HSL, joka mahdollistaa päivittäin yli 1 miljoona matkaa. Tule kuuntelemaan, miten vastuullisessa organisaatiossa voidaan kasvattaa rohkeutta ja miten johdetaan lempeä jämäkästi.